No niin, siis Muveks tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tällä videolla meillä on aiheena Sea of Thieves, pelaillaan Kallen ja Maken kanssa, ainakin pääasiassa. Ja muun muassa Fortti sotaa on ja vähän PvP:tä. Siinä on niinku oikeasti tosi pro-pelaajat, jotka niinku varmaan niinku mitään muuta peliä pelaakaan kuin tuota peliä, niin ne tulee meitä vähän rykittämään siinä ihan lopussa. Ja tällaista kaiken näköistä luvassa, nauttikaa videosta. Älä sano sille, se itkee. Mä pidän tätä tässä. Stop it, motherfucker! No. Älä itkee, ei sulle mitään pahaa tehdä. Kukaan ei tee. Kuuluu vaan lorina. Ollaan merirosvoja, ollaan merirosvoja. Kaikki pelkää meitä helvettiin. Ollaan merirosvoja, ollaan merirosvoja. Lopeta nyt itku, joo. Se ei ilmeisesti tykänny mun laulusta. Sekään ei tykänny niinku Heidikään. Olla turpa kiin. Niin. Ei nyt. No meidän kattoo. Mä estän viipperi. Joo, mä annetaan vettä pois. Kohta sot kuule myydä, ei kuule mitään hätää, se stop sorrow. Tääkään tossa näin päin. Niin no. Kohta myydähän sut. Katokin, jos alat itkemään taas, niin me puhutaan susta pahaa ja myydään sut. Mitä uhkailua? Pahaa ja myydään sut. Oh no, myrskyy. No me ollaan ihan just tossa. Tää Reaperi. Katokin, kohta tulee Kraker Plus, tuo alkaa itkeä yhtä aikaa. No niin. Jos sä etukalleen kanssa tonne. Joo. Jaha, mennäänkö läpi vaan? Jaa, no ei ehkä kannata. Nyt se alkoi itkeä, voi leivota. Ankkuri alas vaan ja... Ei vielä! No miksei? Kyllähän, kato no, menee just hyvin. Noni, vähän tulee reikää kuitenkin. Nyt sinä kuule. Kohta sut on myyty, ei mitään hätää enää. Täällä on reikä, että se paskainen vielä itki tänne lattialle. Tuli uusi reikä. Voi ei. Tämä on nyt myyty. Sinne men! 3 000, onhan tuo aivan hyvä. Okei. Okay. Niin. Niin. Niin, nyt tulee taikaa. Voi jumala. Anna mullekin hörppy. Oho. No mitä? Anna tännekin hörppyy. Otta itte silleen, että vähän itselle ja loput sinne. Jää. Oho. Tommosta jytyjuomaa. Mulle kans. Mä haluun kai jytymijuomaa. Oho. No juu. Mikäs mölli? Enchant kompas. Kuka otti? Mitä sille? Ja ne sitten pitää... Kuka sen otti? En mä tiedä, en mä painanu. Joku otti se. Make, onks sulla... Mä oon painanu. Joo, Makella se on. Ei mulla. No pane se tonne, vai hä? Vai onks se sun normikompassi nyt? Suunta on tänne. No mennään sinne, suunta on tämä. Mä veikkaan, että meidän pitää laivalla kyllä mennä. Katsotaan. Joo. Tuolla olisi tommonen fortti, tuolla missä on toi kallopilli. Tortti. Fortti, se olisi ihan vitu hyvä, sieltä olisi paljon luuttia. Kato niin, sieltä saa sitä gunpow... Sieltä sai niitä gunpowder varrelle ihan pirusti vai? Le Capitan! Mäkin osuin sitä ja sitten... Kato, saatiin levu yljöttä. Tommonen ja kallo. No niin, me saatiin questia. Mä vien kallon. Sitten mä lataan kaukut ja... Mermaid Sideway. Mun voi käy kattomassa samalla, että mikä mesta tää on, mikä tää saaren nimi on. No, tai tämä, mistä nyt ollaan. Niin. Minä vitsi.
Tää on Mermaid's Hideaway. Noni. Laita Hideaway soimaan. Tää on Hideaway. Tässä näin näin. Kato runkakkeen siihen. Mä en käännä, että näin voi tekemistä. Tää on ihan vitu hauska peli. Siinä lukee, if hidden reaches ye pursue, find that climbers descend to the underwater tunnel, south tune. Elikkä siinä soitetaan, tunnelissa soitetaan murai. Let's go to the underwater. Täällä on underwater tunneleita. Go to the underwater. Underwater. Mä menen underwater tunneliin. No näin. Juman klitaris. Walk to the fallen adventurer at the northwest. Northwest. Northwest highpointtiin taas kerran. Kops! Osaatko laskea? En! We found a treasure, Kalle. Let's dig the treasure. Rekordin päälle Roke onkin vihu. Roker, hei Roker. Ota tosta, se on miekka, se on aika semmonen tylppä. Wild roses. Voit kuolla. Roke kuoli. Captain Roker created. Hello. Jorke Pendant. Jorke Pendant piti saada. Mä sanoin, että Jorke Pendant. Let's go end the quest now. Pystykää. Rose. Joo, ne on kuollut. By the heavens, I can hear them crying out from the pendants. I've never seen a curse this powerful before. Hyvä tarina. Rose was always there for you, even if it meant she got hurt, so you'd be okay. Well, you're grown up now. Your turn to take the blow. I thank you for all you've done for me. But whatever happens now, you must not interfere. Nyt ei saa interfieraa. Nyt ei saa sählätä. But it's forbidden. Aha. Because few can take the pain. But even if I don't survive... Tuntiko ne uudet? Rose. Jaa. She'd do the same for me. Pane ne sinne jo! Pussas. Siellä on lukkukin. Ja taas ottaa hölpyn vai? Hei, nyt se lähtää sinne kaalimaida. Make pois tieltä. Make! No mihin sen on nähdä? No kato sieltä, paina X-ää, niin sulta menee edes ase pois äidittämästä. Miks levit karvan päästä? Se, eikö se köyttele toisista? Siinä on George ja... Se nuket, tiedätkö se nukki juttu, mikä on pidetä sitä kadipäässäkin. No ju... Aaloo! Vähän limua sekaa. Sieltä vähän aineksi. No se sinne. Ruuhu kiinni ja kohta taas potahtaa. Jytym! Oho! Mikä? Mikä tapahtuu? Mitä? Alkaa pilvet menemään ihan vitu lujaa. Eikä ku... Wow. Oho, wow. Mitä tuuli? Mitä sieltä tuli? Jorkki ja Roosi. Ooo. Siinähän ne on. Joo. Oi. No. I did it. Wild roses. George. Ei mihin. Ei oo mage. They're free from Rook's curse. Roken kurssi. Melkein ainakin. Thanks to you. They are eternally grateful, and so am I. But I'll make sure everyone in the Order knows what you did for two lost souls today.
Nukkeet on jäkin tuossa pytyssä. Joo, mä otan nyt. Noin, sinne meni. No. Nyt se jatkaa niinku mitään tapahtunut. 8 000 vaan. Jäyhä kuesti! Nyt se kattoo sille. Halusitko sä mukaan enemmän rahaa? Hän ei nyt tapa kuitenkaan. So now mitään. We are heading to the fort. There will be many skeletons. Riippuu, siellä pelaajia. Miten niin luuletko? Kato, kun me ollaan niin hyviä, ettei me voida kuolla. Ja jos siellä ei ole pelaajia, niin toi on helppo. Jos siinä tulee pelaajia, niin sit se on vaikeeta. Mä otan kaikkia niin himona. Mä otan yhden näitä monia spessoballeja, mitä... Tää tuolla on tuolla. Näin, siellä on semmonen portti, missä pitää tappaa skeletoneja ja sitten sieltä saa semmosen avaimen, millä aukeaa semmonen luola ja sit siellä luolassa on tultia vituttia. Everybody get ready to kung fu fighting! Tidin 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 tidin. Ja mikä ääni? Nyt alkaa seuraava wave. Wave. Täällä tulee wave. Ai! Mitä? Makee. No vittu, kun juoksin päin sitä. Amateur. No vittu, se spawnaa, sen tiedät, siinä vittu kuunnikaan. Vam. Muuten loppuu muuten paukut. Itse oot amateur. Täällä on paukkuja ylhäällä. Putum, saatana! Varo ympolto, huitaa! Siihen. Vitsi, mä palaan. Tää vettä, Miika. Ei oo. Eipä ollu. Aseet ladattuna ja täydet pauvut ja kohta jytäjää. Mitä? Toi paskahousu on meidän laivaa. Ei helppo. Ha? No. Luotaa. Minä korjaan. Varon mun vetelä on gunpowder. Missä? Hui niin onkin! Juokse nyt helevat! Juokse nyt niin kovaa kun pääsee! Tuo kun mulla ei ole sniperia tai mitään. Mitä se snappi on? No olisin voinut ampua ton tuota kautta. Ha! Oho. Supermanit. Siinähän se taas tulee. Mitä? Mitä? Noni, oho, hupsista. Ha, nää on tämmösiä. Joo, nyt tulee valoa. Minne se meni? Hui, niilläkin on gunpowderia sitten. Jumaan ketales. Uvestään kuolleen. Ai, noniin, tässä vaan, nyt oletaan olla jo viimeisillä veiveillä, niin otetaan vähän viriä. Jai, mä kuolin, oli vähän tehokkaampi. Mä olin just syömässä yhtä aikaa, kun... Mä en käytännössä tarvi rivaa. Silleen niinku käytännössä. Kerkiätkö? Just. Sinne kuoli sekin samalla. Mä vaan aina skullittain nyt. Kyllä on skullia, joo. Wow. Pelottavampi. Action key, otetaan tää tähän keskelle. Lampu. Ei ne jäädä tohon. Varo! Ei hitto. Ota, mä voin lymäyttää nyt. Hei, siinä on joku fucking dutchless. Ampuu muuten haulikolla vierehen, niin sitä ei oo muuten hy... Hello! Me, ja näin. Vai onko se pistooli? Onko se pistooli? Se on molemmat. Mikä ampu? En tiedä, mä ammuin. Ah, tuolla on laiva. Missä? Tänne, hei, tulkaa. Se menee meidän laivalle, Miika! Voi vitsi, kun mä en pääse. Tolla ei tee enää mitään. Action! Oota, mä ammun täältä. Mä voin ampua... Miika! Joo, mä voin ampua tällä! Eiku vittu, unloan. Mulla ei oo. Eiku, onpas. Noniin, mä osuin sitä. Perkele. Osuin sitä 2 kertaa tuohon kannelle. Vittu, se meni hutiin.
Hampukkeen. No niin, okei, hyvä. Hoita ketä siellä nyt sitä. Kauttakaa, ettei vaan vettä liikaa. Mä menee oittepaa. Niin okei, yksi niistä paitsi kuoli, mä näin kun se kuoli. Joo. Joo, mäkin asun kaksi kertaa sinne kannelle, niin... Hui, tässä on Big Boss! Hello. Se Big Boss tulee siihen, okei. Mä asun sitä... Big Bossi! Kalle! Ai. Aika helua mitään. Hänen vähän nokkaa Kalle! Hän noi uppos! Hänen vähän nokkaa Kalle! Millä? Älä huua! Tällä! Mitä se tekee? Ai jaa. Mä kuolin, mä joudun mennä. Näin. Niin. Miksi ei kukaan pane? Ja vitun vauhilla ennen kuin tulee pelaaja. Vittu täällä on kamaa. Täältä näkyy vähän herra. Stronghold. Hei, johonkin kannattaa. Stronghold Gunpowder Barrel. Siis se on ihan hirveä pohja. Hei, kouraa, jytym! Eiköhän? Varokaa! Siis se jysähtää. No eipä ollu. Humble. Mitä helvettiä? Mikä on Humble Gift? Stronghold School, tää on arvo. Myömisprosessit. Ja mitä kaikkea me nyt myödään täällä? Kaikki mitä voi. Kaikki mitä voi. No, miksi ei pääs? Siitä. 3 000. Siitä. Ai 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 ai. Tonneja vaan tulee. Niin. Se oli Storage, niinku Stronghold School. En tiedä, mitä rahaa on. Ja Ballsia. Ja Ballsiakin yli 200. Jumalauta. Oerra, oerra. No ei, sanotaan näin, että perus Cannonballia ei tarvi enää niinku varoa tuhlaamista, mutta pitää silti järkevästi. Sen takia, että, niinku, että osuisikin. Nyt tulee. Nassua täytä näpisiä, niin kohta tulee taas toi vitun Krakeni. Niin on. Kraken biisi. Jo 10:ltä menis kauppa kiinni, pitäis kyllä käydä. Niin muuten kuin kauppien daalen. No, käyn kaupassa. Mitä Kalle ostaa kaupasta? Juotavaa. Vettä. Kaljaa. Ei. Saispa ostaa. Ostaisitko se olisi ikää? Joo. Me aito merimies. Käy kaupasta. Merimies juos rommia. No niin. Vähän kapteen Morgan. Kapteenia. Mutta me kuolevaiset joudutaan pestiluutanttia, eikö he? Niin on. Murkaania ja vähän siiottia vesti. Koska se otetaan. Fuck you! No rauhoitu. Fuck you! No rauhoitu, keskitytään. Keskitytään Jönssiin. Oikein. Noniin, missä se... on saaren ohi, sillä ei vittu, sielläkin on joku pelaaja. Onko? Mistä tiedät? Onko sieltä, eikö sieltä, sä tähän tulee äsken? No, shooting, fuck you! Vai näinkö mä väärin? Taisin nähdä väärin. Ei muuta kuin sinne. Edessä on toi haamulaiva. Joo, siellä on pelaaja. Vittu, no mä tuun sunkaan. Joo, joo. Tullaan sitten meren edellä. Kuolitte vittu molemmat. No ei, no sitten. Mä... Mihin sä näet pelaaja täällä? Mistä meidän kannattaa mennä? Täältä vai? Jätetään toi tohon. Tässä pääs vähän semmonen homma, että toi pelaajalaiva seuraa meitä. No siinähän seuraa, ajat vaan pakoon. Joo, täällä on pelaaja. Ota, mä tappelen tänkään miekalla. Mä oon kuollut muuten. En kuollut vielä. Ammu miikas enemmän. Se kuoli, hyvä, hyvä. Noin. Nää on ihan vitun pro-pelaajia, näillä on jotain ihan hulluja liveryitä ja... Mielä. Tommosia, mitkä saa, kun on piraatilegendi. Onneksi me varattiin meitä kaksi tänne. Jep. Koska tää on niinku kaikista tärkein, ei millään muulla on nyt käytänyt niin paljon merkitystä. Äkkiä vaan myymään. Niin no, joo. Sitten ei oo enää mitään väliä, vaikka kuolta. Niin no. Sinne. Jep. Jumaleissune! No, jes, okei. Okay. Sitten vaan pakko. Sitten me tarvitaan Meridos. Eiku siis se. Me tuetaan tänne ja auttamaan. Sitten jos joo, tullaan. Niin makeraukka yksi. No, täällä yksi isossa laivassa. Joo, tulossa.
Piru. Sieltä tuli ase. Niin se, se ei niinku tyhjänäkin myy. Tomeo Fir. Hei, täällä tulee pelaaja. Joku, ja joku se on juttu. Täällä uimassa. Hello. Ei, sama olko. Mennään laivaan. Te voisitte tulla tänne laivaan. Joo, tulossa. No niin. No niin, laivassa. Meillä ei nyt enää oo mitään. Meillä ei oo niinku oikeastaan mitään. Mm. Paitsi se stronghold, siitä saa... Ne luuli meitä tyhmiksi, tai ne luuli, että ne ei mennä ennen kuin näin. Ne... Sitä vitu ydinpommista, mikä meillä on tuolla ylhäällä, niin siitä saa rahaa muuten aika paljon. Muudan tosiaan päätin myymässä ja kaikki reaperillä. Joo. Muudan niille. We already sold, man. Niin. We already sold all of them, okay? Ihan varmaan uskoon. Niin. Ei kyllä kuulostanut kovin uskottavalta, kun mä sen sanon voi. Go away! We have a duke nukem and it might bite you a bit, okay? Mä oon sanoa, että me ollaan no kari. No en tiennyt itekään, että oot kari. No, vittu kun mä en nähnyt no tuolla perhettä kantaa. No ei oo mitään paniikkia, mitään ei oo käynyt. Me ollaan vaan tässä tälleen nätisti. No mehän ollaan hyvin. Niin onkin, me mitä voidaan... Mitä täällä tapahtuu? Miksi mulle näin on? Yksiä kannella, eikä pannut sanoa, että me ollaan kohta karilla. Me vuodetaan, pitäisikö joku paikata, mä kiipeen ylös. Joku vois täältä vaan... Joo, no mä vuodatan, ja korjaan siis. Mä korjaan. Joku ohjaa. Tulee liekkiä. Onko sulla jo jytyn, big jytyn vai? No ei oo big jytyn. Palaa, Miika, me paletaan. No täällä on vettä, mä heitän. Joku, me on varmaan laivassa yksi. Laivassa joo, meillä on yksi laivassa tässä. Joo, se tappoi mut. Nää on niinku pro player. Mä vaan instant menen ferrylle. Mulla on pirun kauan aikaa. Meidän laiva on ihan paskana jo. No niin, no. Juu, täällä on ja joku ne on täällä. Me kuollaan niinku... Joo, se tappoi mut taas, laivassa. Joo. On vähän parempaa porukkaa. Meillä on jotain ultimate ruokaakin ja kaikki. Jaha. Sitten kaatu masto. Ja me upottiin. Näin vaan. Simsalabim, kun oikein ammattimiehet tulee. Vissii. Se on niinku simsalabim, kun ammattimiehet tulee. Nää oli kyllä vitu hyviä. Oli. Fuck you. No on tommosia, että ne ei pelaa mitään muuta pelejä kuin tätä. Juu. Vittu mäkin kuolin. Ne sai tommo omille. Ihan vitun sama. Fuck me. Vittu, vituttaa silti. Fuck me. Miks? Ei mua ainakaan. Nää oli jotain, nää on siis ihan saatanasti pelannut. Näihin kuviin, näihin tunneleihin meitä voisi alkaa kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Mennään ensi videossa, missä nähdäänkään. Siis moikka moi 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 piu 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 piu. Ja muista tilata kanava, jos et jo ole. Ja tykätä videosta ja kommentoida. Noniin, moro.